eiliseen lehdistötilaisuuteen. Keuva HT Kiekko-Vantaa-ottelu päättyi värikkäiden vaiheiden jälkeen lukemiin 6-2. Mennään suoraan valmentajien kommentteihin. Vierasjoukkue Simo Mälkiä. No eihän tuohon paljon seliteltävää jäänyt. Tulos näkyy taululla. Se tietysti, mikä harmittaa, niin me kuitenkin se eka erä pelattiin ihan suht hyvin ja päästiin painealta pois. Tiedettiin, että Keuvo tulee päälle ja päästiin aika mallikkaasti sieltä pois. Ja sitten saatiin vielä hyvä tulos ekasta erästä siihen ensimmäisen erän loppuun, 0-1 maali. No, sitten toisen erän alkuun oikeastaan meidän perisynti, niin kaksi hyökkäyspään jäähyä, aivan turhia jäähyjä molemmista. Keupa YV:llä maali ja peli 2-1 ja siihen oikeastaan niin kuin hajosi paketti sitten kyllä totaalisesti tänään. Keupa on sellainen kotijoukku, ettei kannata ihan hirveän ilmaiseksi mitään antaa. Että sitten ne kyllä syttyy ja saa drivin päälle ja sitten ei ollut kyllä oikein mitään palaa sen jälkeen. Sitten rimpultiin peli loppu. Ja sitten kotijoukkue Mikko Heiskanen. No Simo tuossa kyllä laittoi pakettiin peliä aika hyvin, mutta tuosta meidän puolesta. Joo, eka erää kuitenkin hallittiin sitäkin 1-0. Se on aina vaikea sitten, kun hallittaa ja siinä rupeaa helposti puskemaan päätä seinään. Mutta ei mitään, toisessa erässä saatiin ylivoimatoimi tänään kyllä ja saatiin se Hurlum Heisien päälle ja 4 maalia. Ja se saatiin se momentumi ja pelihaltuun kyllä sillä ja viimeinen erä sitten tuossa niin pelailtiin. Täytyy sanoa koko viikonlopusta kyllä, että oli niin kuin, nyt oli homma hanskassa koko ajan, että ei ole kyllä ollut näin, ei ole vaikeita hetkiä hirveästi ollut siinä tämän viikonlopun aikana, että tosi tyytyväinen kyllä tuohon tekemiseen ja hommat niin sanotusti hanskassa oli kyllä, että pirun tyytyväinen, laajalla rintamalla onnistumisia ja kaikkea, ylpeä voi olla joukkueesta. Mutta yksi mikä mua huolestuttaa, niin me pelataan hyvää lätkää täällä ja täällä on noin 150 katsoja, että täytyy kyllä ihmetellä, että missä keuruulainen yleisö on. Mutta toivotaan, että pikkuhiljaa rupeaa nekin tuolta talviunilta heräilemään. Kiitos. Ja sitten lehdistön kysymyksiä, jos niin mikrofoni. Mikko, näyttää siltä ainakin tuonne katsomaan, että joukkue tällä hetkellä nauttii pelaamisesta ja ilosta tekemistä. Se oli jo eilen nähtävissä. Mistä tämmöinen vire on löytynyt? Totta kai onnistumiset on se, mikä ruokkii itseluottamusta ja tuommoista helpottuneisuutta, ei se nyt helpottuneisuutta, mutta just ilmettä ja tuommoista, että kyllä se semmoista rentous siihen tulee, sitten kun tulee onnistumisia ja sitten se kun rullaa peli siinä ja töitä tehdään koko ajan, niin onnistumiset mä luulen, että se on ruokkinut tämän ja kyllähän se kasvattaa. Totta kai voitostahan tässä pelataan ja nehän ne on jääkiekosuola ja se, sitä kautta se tulee toi rennon näköinen tekeminen varmaan tuonne katsomoonkin. Muita kysymyksiä? Mikäli ei, niin päätämme lehdistötilaisuuden. Kiitoksia Kiekko-Vantaalle, hyvää kotimatkaa. Kiitos.